Aion nyt tehdä simaa. Mulla on tässä tämmönen aukastu fariinisokeri. Tiedä miten paljon tässä on jäljellä, niin kokeillaanpas. Punnita. 440. Ja mä tarvin 250 grammaa. Elikkäs vähän yli puolet täytyy ottaa tosta. Mä teen tän mun simana ja tämmöseen boolimalliaan. Sitten mä laitan tuohon sokeria. Noin. Ja sitten tätäkin tulee 250 grammaa. No. Sitten kun mä teen tätä 4 litraa vettä, tätä simaa, niin 2 litraa vettä mä laitan nyt sit kiehuun. No niin, ja nyt kun mä odottelen, että toi vesi alkaa tossa kiehua, niin alan puristaa näistä mun suut sitrushedelmistä mehuja. Mikä mulla tosiaan on appelsiinia ja sitruunaa. Sitten mä ajattelin laittaa ihan kokeeksi myös limen mehua tonne. En oo ennen laittanutkaan. Noin mielessä myös se, että mandariinikin varmaan sopisi tänne hyvin. Täytyy ehkä kokeilla sitäkin tehdä joskus. Eli mulla on tosiaan tässä 1 appelsiini ja sitten on 1 sitruuna ja 1 limetti. No niin, nyt mä kaadan sitten tän kiehuvan veden tonne sokerien joukkoon. Noin. Sitten vähän sekoitellaan. Sitten mä laitan nämä mun mehut tänne joukkoon. Sitten lisätään tänne vielä 2 litraa tuota vettä. Noin. Nyt sitten tän annetaan jäähtyä huoneen lämpöiseksi. Ja sitten tänne lisätään hiiva. Okei, nyt mä laitan tonne hiivaa. Ja sitä pitäisi laittaa semmoinen 1/5 teelusikallinen. Elikkä semmoinen ihan perneen kokoinen pala tossa. Liotan sen ensin tuonne veteen. Niin se on sitten helpompi lisätä tonne tonne itse simaan.
Niin, mä sit kaadan tän hiivan tänne. Ja nyt tässä sitten seuraavana päivänä tän voi sitten pullottaa. Katsellaan sitten uudestaan. No niin. Nyt ollaan sitten siinä vaiheessa, että voidaan laita purkittaa, kun pullottaa tuota simaa. Tuonhan olisi tietysti voinut sen mehun siividoida ennen kuin sen laittoi tuonne, niin ei olisi tullut noita tuommoista, tai tuommoista sakkaa. Elikkäs ensin nyt tänne pullon pohjalle laitetaan 1 teelusikallinen sokeria. Laitetaan tässä tuon. Tämän läpi. Noin. Ja sitten muutama rusina. Siellä on nyt sitten. Sitten seuraavaksi vaan aletaan kaahua tuota simaa tuonne. No niin. Onkohan mulla nyt käsi edes. Käs tästä vaan. No. Tätä tuossa maistelin jo aiemmin, niin kyllähän se oikein hyvältä simalta maistuu. Hoppas. Tätä nyt sitten tässä voi jatketaan niin kauan kuin tämä on tästä tullut täyteen. Ja sitten otetaan toinen pullo. Semmosta. Unohtui vielä sanoa, että tosiaan kun tää pistetään jääkaappiin, niin se antaa olla siellä muutaman päivän, niin sitten pitäisi olla siman valmista. Ja kannattaa välillä niin vähän aukoa niitä pullon korkkeja, sillä niin kuin sihahduttaa. Ettei se paine siellä pullossa käy liian kovaksi ja sitten ne räjähdä pitkin jääkaapin seiniä. Niinkin on kuulemma käynyt. Unohdin ihan esitellä, että on mulla peräti 1 lasipullokin, mihin tuota simaa mä aion laittaa. Tällainen nallepullo, mitä ei ole tullut käytettyä varmaan ikinä. Mutta tähän käy tarkoituksenhan se on ihan käypä. Joo, minäpä taas jatkan tuota siman laittamista. Ei muuta kuin odottelemaan vappua.